yllättäen makutestiä pukkaa. Uudelleen värska, mutta mitä ihmettä. Tämähän on keltainen värska. Eli makutestissä on värska, vissy, anteeksi, hiilihapoitettu mineraalivesi, joka on maustettu sitruunalla. Aivan. Tämmönen uutukainen pompsahti silmille, kun mä tuolla Forssan Prismassa olin. Ja tätä myytiin semmoisessa isossa boksissa. Siinä oli varmaan 12. Tää on tämmönen pieni pullo, 0,35 milliä on tässä. Onkohan sitruunan makuinen värska sitten myöskin hyvin suolaista Niilon mielestä? Sitä tietoa jäämme odottelemaan Niilon videoille, mutta täällä lukee aika pitkälle samalla tavalla, sama teksti. Täällä on kuitenkin ilmoitettu, että sitruuna aromi on ja vähän suolainen, eli ilmeisesti täysin samaa mineraalivettä käytetään, miksei käyttäisi, jos nimi on värska. No, pistetään pullo auki, johon tässä on lässytelty. Noin. Hieman se kuohahti, mutta ei se yli tullut. Noin. On oikein kivan näköistä. Sitruunalle kyllä tuoksuu. Näistä sitruunavissyistä tai mineraalivesistä tällä kertaa, yleensä tulee semmoinen tiskiaine mieleen. Että se tuoksu on semmoinen. Mut joo, maistetaan. Kuplia piti muuten sanoa. Pieniä kuplia. Tää on jääkaappikylmää. Mutta tätä myytiin niinku huoneenlämpöisenä, mut sitruuna tulee esiin kyllä. Et se on melko vahvastikin jopa tässä läsnä. Voin jopa väittää, että on paremmin se maku täällä kuin normaaleissa vissyissä, mineraalivesissä ja muissa tämän kaltaisissa juomissa. Siis kyllä toimii ja potkii hyvin. Vitsi. Mut on hyvä. Hänes sullakin on asiaa. Haluatko sä maistaa? Te ette näe sitä, se varmaan kohta hyppää tuohon. Silloin kun tämmönen hiilihappovesi röyhtäsyttää, niin se on hyvyyden merkki. Arvostan ja arvostelen Niilon sanoja. Uskallan tällekin värskälle antaa puhtaat 5/5. Ei tällä huonoksi voi, huonoksi näköjään muuttua. Ellei ne sitten kohta kanssa tuo jotain mustikkaversioita ja sellaisia, mitä nämä suomalaiset tai tutummat merkit on tehneet. Nehän ei sitten tunnetusti ole hyviä. No, joidenkin mielestä nekin on, en ymmärrä. Kun on kaikkia ihme marjasekoituksia niissä. Mutta lemoni toimii värskalla todella hyvin. Miedosti suolainen. Mä en ole tähän päiväänkään. Mä muuten juon todella paljon värskaa nukua. Nyt kun on tullut niitä 1,5 litran pulloja, niin se on niinku mun perusjuoma. Että monet limut on jo niinku korvattu pelkästään värskalla. En ole tosiaan tähän päiväänkään mennessä sitä
suolaa sieltä maistanut. Että en tiedä sitten, että mikä maanantai-kappale Niilon kohdalle sitten osu silloin aikanaan. Tässä saa 10 sentin pantin. Tässähän tulee rikkaaksi, kun näitä juu. No, mä vein mun pullotkin tonne Prismaan. Yhteensä tuli jotain yli 30 äidin kanssa, mutta niistä mun vissy- ja limupulloista niin varmaan kertyi semmonen joku 15 euroa ainakin. Niitä oli 3 pussillista ja yksi reppu. Kyllä on. On. Onko? O. Viisi kautta viisi. Kokeile sinäkin. Kiitos. Ja näkemiin. Täältä.